askelia aiheuttaa. Sitten rokset taaksepäin, eli meillä on paino siellä vasemmalla jalalla, oikea askel taakse, siirrytään paino sinne oikealle, sen jälkeen siirrytään vaan paino takaisin sinne vasemmalle eteenpäin. Eli siis oikein taakse, paino oikealle ja paino takaisin vasemmalle. Kerrataan toi on olevat rokseketjut putkeen, eli ensin eteenpäin oikealle, sitten taaksepäin, eli 7-8 linja. Eteen rokset ja taakse rokset, eli eteenpäin ja taaksepäin. Sillä sitten nyt mennään eteenpäin, paino on jäänyt vasemmalle jalalle. Seuraavaksi tähän niin sanottu stomp-askel eteenpäin, eli oikea askel eteenpäin, mutta sillä painottaa se tömähdessä, että saa lattia oikein kunnolla sillä kannalla tai tältä kohdalla. Eli se oli stomp-askel. Ja seuraavaksi tulla tämä on yksi tapu. Käytetään yleensä.